Mä lähdin jo ensin Facebookiin, kun sosiaalinen media rupesi tekemään tuloaan. Ensin Facebookiin, mutta sitten kun Twitter tuli, niin mä rupesin käyttämään Twitteriä. Erinomaisia välineitä siinä, että mä oon käyttänyt esimerkkinä kaupungin lumitöitä. Et 2000-luvun ensimmäisellä vuosikymmenellä ei tullut oikeastaan Helsingissä lunta juuri lainkaan, että ihmiset oli suurin piirtein unohtanut, että lunta on. Ja sitten joulukuussa 2010 tuli parissa päivässä niin kuin melkein puoli metriä lunta. Ja mä sain sinä talvena, mä vastasin niin kuin, muistaakseni yli 500 tämmöiseen niin kuin yksittäisen kansalaisen lähettämään sähköpostiviestiin niin kuin, omin käsin. Ja siinä mä ajattelin, että ei se tällä tavalla voi olla, että niin kuin, apulaiskaupunginjohtaja viettää yökaudet niin kuin vastaillen yksittäisiin kansalaisten viesteihin. Mutta se tilanne oli se, että jos mä en olisi vastannut, niin kukaan ei olisi vastannut. Ja sekä päinsä, että kansalainen kautta veronmaksaja ei niin kuin saa ollenkaan vastausta kaupungilta. Mutta sitten kun tuli Twitter, niin mä rupesin sitten niin kuin proaktiivisesti viestimään Twitterissä esimerkiksi just näistä lumitöistä, että kertomaan, että miten ne on järjestetty ja missä järjestyksessä kadut aurataan ja miten nämä hommat tehdään ja kuka on vastuussa mistäkin ja niin edespäin. Ja kas kummaa, vaikka seuraava talvi oli melkein yhtä paha kuin se 2010-11, niin sähköpostipalautteiden määrä niin kuin putosi niin kuin huomattavasti, varmaan niin kuin tyyliin mä vastasin ehkä noin 100 sähköpostipalautteeseen. Kun ennen mä tavoitin yhdellä sähköpostiviestillä yhden henkilön, niin yhdellä tweetillä mulla on nyt 71,500 seuraajaa. Niin se hyötysuhde on ihan toisenlainen niin kuin sosiaalisessa mediassa kuin sähköpostiviestinnässä, joka kuitenkin on aika tavalla tämmöistä perinteistä kirjeenvaihtoa niin kuin kaupungin ja kaupunkilaisten välillä. No, jotkut kuntalaiset on niin kuin hyvin aktiivisesti ottaneet sosiaalisen median käyttöön. Et kyllä se näyttää olevan yhä tärkeämpi väline sen kaupunkiyhteisön muodostamisessa. Ja Facebookhan on tärkeä siinä, että Facebookissa muodostetaan niin kuin ryhmiä jonkun tapahtuman tai kampanjan tai milloin minkin progiksen niin kuin taakse. Ja ikään kuin ihmiset voi toteuttaa asioita ilman, että ne varsinaisesti kokoontuu mihinkään fyysisesti, vaan se tapahtuu ainoastaan siellä niin kuin sosiaalisessa mediassa. Ja monet Helsingin kaupungin tapahtumathan on saanut alkunsa sillä, että ne on lähtenyt Facebook-ryhmästä liikkeelle. Et se on hyvin niin kuin hyödyllinen nimenomaan tämän yhteisöllisyyden kannalta ja siis kaupunkilaisen oman aktiivisuuden kannalta. Ja totta kai kaupungin kannattaa sitä myös seurata kaikki mahdollisia niin kuin tällaisia ryhmiä, jotka on toteuttamassa jotakin niin kuin toimintaa, koska kaupunginhan pitää sitten jotenkin niin kuin mahdollistaa se. Ja esimerkiksi jos joku tapahtuma tarvitsee niin kuin julkista tilaa tai katutilaa ja niin edespäin, niin kaupunkihan tietysti antaa sitten luvan sille. Ja sen takia on hyödyllistä, että kaupunki niin kuin pysyy suurin piirtein jyvällä siitä, että mitä on kaupungissa tapahtumassa. Ei tule turhia niin kuin konflikteja tai ylläreitä. Mä oon ajatellut sillä tavalla, että se huilu ikään kuin kaupunkiorganisaation ja kaupunkiyhteisön välillä on kaventunut sosiaalisen median vaikutuksesta. Ja se on jännä, kun ihmiset puhuu kaupungista. Niin edelleen ne puhuu sitä kaupunkiorganisaatiosta, eikä tästä kaupunkiyhteisöstä. Ja mä toivon, että tämä niin kuin muuttuisi niin, että ihmiset mieltäisi kaupungin niin kuin omakseen. Eikä niin, että toi kaupunkikoneisto tuolla niin kuin tekee sitä tai jättää tekemättä tätä tai laiminlyö tai tekee huonosti. Että se kaupunkiorganisaatio pitäisi palauttaa sen yhteisön sisään. Ja tämä on se, mitä mä oon tässä yrittänyt tehdä. Ja no, ei tästä nyt mitään tutkimusta varmaan ole, mutta kyllä mä luulen, että siinä on piirun verran onnistuttu kuitenkin.
edelleen moni käyttää kyllä sosiaalista mediaa samalla tavalla kuin faksia, että postaa tiedotteita niin kuin ulos. Ja eihän se ole mitään sosiaalista mediaa, vaan mulle tulee hyvin paljon niin kuin kysymyksiä ihmisiltä ilman, että mä oon aloittanut sitä keskustelua. Ja sitten mä vastailen niihin, mitä osaan. Ja sitten jos en osaa vastata, mä sanon, että en tiedä, mutta otan selvää, jos mä palaan siihen asiaan. Ja pitää palata kanssa, koska kyllä se alkuperäinen viestittäjä kyllä muistaa, mitä mä oon luvannut, että se palaa sitten asialle, minä palaan. Mutta tämä on tärkeä asia, että aika suuri osa sosiaalisen median käyttäjistä käyttää sosiaalista mediaa ikään kuin yksisuuntaisesti, että pelkästään lähettää niin kuin tiedotteita. Ja mä teen osittain sitä myös, koska aamulla mä herään, mä katson, mitä uutisia kaupungin etusivulla on. Ja jos siellä on semmoisia uutisia, mitkä mun mielestä kannattaa nostaa, niin mä twiittaan niitä eteenpäin. Ehkä niin kuin muotoilen otsikkoa uudestaan ja niin edespäin. Mutta ja tämähän on periaatteessa niin kuin tiedotteen lähettämistä. Mutta sitä aika usein se herättää sitten keskustelun, mihin mä yritän sitten vastailla, jos tulee kysymyksiä ja kommentteja. Viestinnän pitää olla persoonallista, mutta tämä ei tarkoita sitä, että ihmisen pitäisi ruveta niin kuin paljastamaan yksityisasioitaan niin kuin sosiaalisessa mediassa. Sitä se ei tarkoita. Et vaikka mä oon ollut erittäin aktiivinen sosiaalisessa mediassa niin kuin vuosikaudet, niin mä en käytännössä katsoen koskaan niin kuin kerro mitään niin kuin omasta niin kuin yksityiselämästäni. Mä luulen, että tämä on semmoinen kynnys monelle, että jotka ei ole ikään kuin rohjenneet lähteä sosiaalisen mediaan, tämä, että siellä pitää olla niin kuin persoonana. Mutta se tarkoittaa sitä, että selittää omin sanoin ne asiat, siis persoonallisesti, yksilöllisesti, ja osoittaa ikään kuin hallitsevansa ne asiat niin kuin ilman, että tarvitsee copy-pastata jostain päätöksestä sosiaaliseen mediaan. Ja tätä mä oon yrittänyt hälventää, tätä mun mielestä aiheetonta pelkoa, että se persoonallinen viestintä ei tarkoita sitä, että sun täytyisi niin kuin avata sun vaatekaapis julkisesti. Että siitä ei ole suinkaan kysymys, vaan yksinkertaisesti niin, että sä pystyt viestimään sillä tavalla, että sä osoitat, että sä hallitset sen asian ja pystyt vastaamaan jatkokysymyksiin ja niin edespäin. Sitä on se persoonallinen viestintä. Usein kysytään, että paljon se vie aikaa, ja mä sanon, että en tiedä, koska toi kysymys ikään kuin sisältää sen, että varsinaiset työt ja viestintä on kaksi eri asiaa. Ei ne ole, ne on ihan sama asia. Jotenkin niin kuin julkishallinnossa ja jossain kaupungin, esimerkiksi kaupungin johtamisessa, niin periaatteessa se perustuu nimenomaan siihen viestintään, koska mä oon tässä sen takia, että mä oon saanut luottamuksen tähän työhön kaupunkilaisilta. Ja se luottamus syntyy ja säilyy, ja se voi myös menettää niin kuin viestimällä. Ja sen takia se on tärkeää, että mä mahdollisimman paljon on läsnä sosiaalisessa mediassa. Mutta sehän ei ole mikään aikakysymys, vaan asennekysymys. Siis yhteen twiittiin niin kuin vastaaminen tai johonkin keskusteluun osallistuminen, ei se nyt kyllä monta kymmentä sekuntia vie, jos tietää sen asian. Edelleen vielä tapaa joskus semmoista ajatusta, että tehdään jotakin ja sitten pannaan tiedottaja niin kuin tiedottamaan siitä. Eihän se tiedottaja tiedä sitä asiasta mitään muuta kuin mitä hänelle kerrotaan, koska ei se ole hän ei voi olla perehtynyt kaikkiin asioihin. Vaan tärkeintä on se, että se ihminen, joka on ollut mukana siinä asiassa, päätöksessä, suunnitelmassa, mitä nyt milloinkin, niin itse viestii siitä asiasta ja osoittaa, että hän on tietoinen tästä ja pystyy kertomaan siitä omin sanoin. Ja sen takia olisi tärkeää, että organisaation johto olisi mukana tässä kansalaiskeskustelussa. Siinä ei ikään kuin mitään riskiä varsinaisesti Twitterin käytön aloittamisessa. Tätä mä yritän aina hälventää, kun jotenkin tuntuu, että jollekin se kynnys on hirveän korkea, että uskaltaako sinne nyt sitten lähteä ja vaatiiko se jotain erityistaitoa. Se voi vaatia sen erityistaidon, että osaa tiivistää viestin 140 merkkiin. Mutta se voi olla hyvin hyödyllistä niin kun kiteyttää se viesti, koska aika usein se viesti saattaa hautautua, jos teksti on pitkä.
se viesti saattaa hautaa, että on vaikea ottaa sitä ydintä sieltä ulos, mutta Twitterissä se 140 merkkiä niin kuin vaatii, että sä osaat sen olennaisen esittää. Mutta tämäkin on ihan harjoittelukysymys, että ei se, siis jokainen luku- ja kirjoitustaitoinen henkilö kyllä oppii käyttämään sitä. Maailmassa on tapahtunut viimeisten 15 vuoden aikana, sanotaan näin, tai vuosituhannen vaihteen jälkeen, niin kuin kommunikaation vallankumous, jonka merkitystä ei ehkä vielä kokonaan ymmärretty. Ja kun todellakin käytännössä katsoen kaikilla ihmisillä rupeaa olemaan puhelimessaan pääsy kaikkeen maailmassa julkaistuun tietoon ja vahva julkaisualusta itsellään, niin jokainen voi periaatteessa olla oman mediansa päätoimittaja. Ja kannattaa olla. Että kannattaa myös niin kuin aktiivisesti käyttää näitä mahdollisuuksia ja luottaa siihen, että todellisuus kuitenkin rakentuu edelleen niin kuin keskustelun ja sopimusten pohjalle. Huolimatta siitä, että sen informaation määrä on lisääntynyt ja se vaatii enemmän kriittisyyttä sitten, että ei usko mitä hyvänsä.